Joo, kiitos Outi ja hyvää huomenta minunkin puolesta kaikille. Olen Johanna Repo ja toimin täällä Kelassa asiantuntijalääkärinä ja koulutukseltani olen työterveyshuollon erikoislääkäri. Tämän osion aiheena tosiaan sairastamisen alkuvaihe ja siinä kontekstissa työkyvyn arviointi ja työssä selviämisen tukeminen. Eli lähdetään liikkeelle sieltä alkumetreiltä, kun työikäinen sairastuu. Tilastokeskuksen mukaan yli puolella suomalaisista työikäisistä on ainakin yksi tai useampi pitkäaikaissairaus tai vamma, ja osalla se sitten tietysti vaikuttaa siihen työhön tai työllistymismahdollisuuksiin. Karkeasti arvioituna näin on noin kolmasosan kohdalla. Sairauksia on tietysti monenlaisia. Moni sairaus on asianmukaisella hoidolla parannettavissa nopeastikin, osa tietysti pidemmän hoidon jälkeen ja osassa sairauksista tarvitaan esimerkiksi jatkuvaa lääkehoitoakin, jotta ne oireet sitten pysyy hallinnassa. Osa sairauksista sitten hyvästä hoidosta huolimatta alentaa pidempiaikaisestikin sitä työ- ja toimintakykyä, jota monesti kuitenkin kuntoutuksella pystytään parantamaan. Työkyvyn ja sairauspoissaolon tarpeen arviointi on siellä terveydenhuollossa ja erityisesti työterveyshuollossa lääkärin ihan tavallinen tehtävä myös jo siinä alkuvaiheessa, kun sairauden hoitoprosessi muutenkin käynnistyy. Työterveyshuollolla on tietysti tässä suhteessa tietynlainen erityisasema, kun siellä tunnetaan sitten ne työtehtävien vaatimukset ja pystytään tekemään sitten tiivistäkin yhteistyötä sen työnantajatahonkin kanssa. Sairauspoissaolotarpeen arviointi voidaan hahmottaa kiinteäksi osaksikin sitä hoito- ja kuntoutusprosessia. Ja voidaan ajatella, että siinä missä hoidollakin, niin sillä sairauspoissaolollakin on oltava tietyllä tapaa oikea annostelu ja senkin kohdalla on pohdittava myös sen hyötyjä ja mahdollisia haittojakin sen toipumisen kannalta. Siihen tarvittavaan sairauspoissaolon pituuteen vaikuttaa toki se sairaus sinänsä, sen luonnollinen kulku, mikä on se sairastuneen toimintakyky, mitkä on ne hänen työnsä vaatimukset ja tietysti keskeisesti myös se, että mitkä on ne työpaikan mahdollisuudet työjärjestelyihin terveydentilaa vastaavaksi. Meidän sosiaaliturvajärjestelmä sitten korvaa sairauspoissaolon aiheuttamaa ansion menetystä osaltaan ja mahdollistaa myös kuntoutusta. Mutta niin kuin vanha sanonta menee, niin usein se työ on kuitenkin sitä parasta sosiaaliturvaa. No sitten vähän käsitteistä työkyky ja työkyvyttömyys. Työkykyhän on käsitteenä selvästi laajempi ja sinänsä positiivinen ilmaus, kyky tehdä työtä. Työkykytalon avulla voi hahmottaa näitä työkyvyn eri kerroksia, joista kolme alimmaista kuvaa niitä yksilön omia voimavaroja ja sitten se ihan ylinkerros varsinaisesti sitä työtä ja työoloja ja sitä johtamista. Sitten siellä alimpana kerroksena eli perustana on se terveys ja toimintakyky. Ja toki sitten meidän kaikkien elinympäristö ja eri verkostot sitten vaikuttaa osaltaan siihen meidän työkykyyn. Tästä työkyvyn käsitteestä erotuksena sitten meillä lainsäädäntö määrittelee työkyvyttömyyden perusteet. Ja edelleen se työkyvyttömyys ja sitten sisältö riippuu siitä sovellettavasta lainsäädännöstä. Meillähän on Suomessa jopa 11 eri työkyvyttömyyden määritelmää. No sitten lääketieteellisestä työkykykäsitteestä, siinähän lähtökohtana on se asianmukaisesti diagnosoitu sairaus tai vamma, jonka vaikutusta toimintakykyyn ensin arvioidaan. Eli onko se toimintakyky heikentynyt siitä sairaudesta tai vammasta johtuen vai vaikuttaako siihen
toimintakykyyn jokin muu sen sairauden lisäksi tai sen sijaan. Esimerkiksi voi olla elämäntavat tai motivaatio, osaaminen tai jopa päihteet. Sitten tietysti olennaista on katsoa, että mikä on nyt se työ ja sen vaatimukset. Ja sitten verrataan sitä toimintakykyä niihin työn vaatimuksiin, niin saadaan arvio työkyvystä. Eli miten se sairauden alentama toimintakyky nyt sitten suhteutuu siihen työssä vaadittavaan toimintakykyyn. Voidaanko pitää työkykyisenä vai työkyvyttömänä, perinteisesti dikotomisesti, jos halutaan ajatella. No sitten sen työkyvyn arvioinnin jälkeen tietysti siellä hoitotaholla on mietittävä se sairauspoissaolon tarve ja sen kesto. Onko se sairauspoissaolo nyt tässä tilanteessa välttämätön tai tarpeellinen sen toipumisen kannalta? Vai voisiko olla tilanne, että sitä työtä olisi mahdollista muokata, jotta se toimintakyky sitten riittäisi niihin työn vaatimuksiin, eikä se toipuminen myöskään vaarantuisi? On hyvä pysähtyä pohtimaan sitä, että tukeeko se sairauspoissaolo nyt tässä tilanteessa juuri sitä toipumista. Ja olisiko se työskentely sairaudesta huolimatta jopa mahdollinen ja edistäisikö se toipumista. Sitten tietysti vielä se, että mikä on se sen sairauden hoito- ja kuntoutussuunnitelma myös työkyvyn palauttamisen näkökulmasta huomioiden se sairauden luonnollinen kulku ja mikä on se hoidon odotettu vaikutus ja ennuste siitä työkyvyttömyyden kestosta ja milloin sitä tilannetta sitten seuraavaksi katsotaan. Hoito esimerkiksi etenee. Tässä esimerkin Jussilla todettiin nilkkamurtuma ja sitten sen jälkitilaa, joka tietysti selkeästi vaikeutti sitä kävelyä ja kulkemisia ja tarvitsi varmasti ainakin siinä alkuvaiheessa liikkumisen apuvälineenä myös kyynärsauvojakin. Jussin tilanteessa hän toimi sähköasentajana, jonka työnkuvassa sitten joutuu työskentelemään hankalissakin työasennoissa ja kulkemaan siellä kerrostalotyömaalla. Ja todettiinkin, että on työkyvytön ja sairauspoissaolo sieltä lähti liikkeelle. Sairauspoissaoloa sitten jatkettiin jaksottain siinä sairauden hoitoprosessin pitkittymisen myötä. No tässä vielä joitakin nostoja työkyvyn arvioinnin osalta. Eli on tosiaan hyvä huomata, että sinänsä se tietty sairaus tai diagnoosi on eri asia kuin sitten sairauden alentama toimintakyky tai työkyvyttömyys. Eli kaikki sairaudet ei tietysti vaikuta siihen toimintakykyyn tai työkykyyn. Ja sairauksien hyvä hoito on tietysti aina ensisijasta ja usein onkin tilanne, että asianmukaisesti hoidettuna moni sairaus ei merkittävästi heikennäkään sitä toimintakykyä tai työkykyä. Esimerkkinä nyt sitten hoitotasapainossa oleva astma tai ykkös- tai kakkostyypin diabetes. Sitten tilanteessa, jossa sairaus sitten alentaa sitä työ- ja toimintakykyä ja sairauspoissaolo on tarpeen, kuten tässä Jussin tilanteessa, niin toki sen hyvän hoidon lisäksi on muistettava myös työkyvyn ja työhön paluun tukitoimet ja se kuntoutukseen ohjaaminen oikea-aikaisesti. Tässä listaus työkyvyn ja työhön paluun tuen mahdollisuuksista. Ensisijasta on monesti tuki siellä työpaikalla, on se sitten sairaus tai muu tilanne, mikä sitä työkykyä nyt juuri sillä hetkellä heikentää. Se on usein myös se nopein tapa edistää sitä työntekijän työhön paluuta tai välttää jopa sitä sairauspoissaoloa. Työtä tai työaikaa voidaan esimerkiksi muokata työntekijän terveydentilaan paremmin sopivaksi. Tässähän tarvitaan usein sitä työntekijän, työnantajan ja työterveyshuollon hyvää yhteistyötä. Varhaisen tuen mallit siellä työpaikoilla on toki rakennettu tämän tueksi. No sitten meillä on tietysti kuntoutukseen monet mahdollisuudet, kun se työ- ja toimintakyky on heikentynyt siitä hyvästä hoidosta huolimatta.
kuntoutustahan järjestää monet tahot. No sitten osasairaspäiväraha on yksi mahdollisuus. Se tukee työkyvyttömän työntekijän tai yrittäjän siihen omaan työhönsä paluuta tai sitä työssä pysymistä. Ja sen avulla tietysti työaikaa lyhentämällä voidaan sitten päästä nopeastikin takaisin sinne omaan työhön. Sitten jos työkyky on ollut osittain heikentynyt vähintään vuoden ajan, niin on toki hyvä selvittää, olisiko siellä mahdollista saada osakuntoutustukea tai osatyökyvyttömyyseläkettä työeläkelaitoksesta. Nämä ei ole Kelan etuuksia. No, valtioneuvoston asetus hyvän työterveyshuoltokäytännön periaatteista ohjaa myös näistä työpaikalla tehtävien toimien ensisijaisuudesta. Sitten mä annan puheenvuoron seuraavalle.